Oikein mukava ilta kaikille. Tänään mulla on Komedia Mayhemissä stand-up show. Ja käydään katsomassa miltä näyttää Komedia Mayhem. Se on Mayhem baarissa. Ja tänään on vielä aprot. Täällä Koskikadulla Joensuussa. Ja mennään sisään. Hyvää iltaa kaikille! Ilta! Hyvää iltaa! Siellä on Joona ja... Hän ansaitsee isot aplodit. Hänen nimensä on Hamasapi. Toivotan Hamasapi! Hyvää iltaa kaikille! Tervetuloa kaikille ensin. Tää on mun 3. keikka. Olen tosi iloinen oikeastaan pääsin tähän. Somen kautta nykyään pystyn jotenkin vaikuttaa. En tiedä hyvin, mutta aina kun voin vaikuttaa asioihin. Ja jos teidän yrityksille mainosmarkkinointi tai jos haluatte pistää yrityksen konkurssiin apuun. Kiitoksia kaikille. Yhden miehen konkurssi tehdä Hamasapi! Otetaan meidän illan MC Master of Ceremony tähän paikalle. Sauna Marttinen tulee kohta. Mutta minä tein tämmöisen alkuhöpinän perussäännöt tästä klubista. Niin meidän klubilla yläkerrasta ostetaan juomat. Tossa on baari, mutta se ei ole auki. Siellä saattaa joku valokuvaaja häirikä, älkää kattoko sinne. Sitten meillä on tauko tässä esityksessä. Tässä tulee muutamia koomikoita, sitten pidetään tauko, sitten tulee lisää koomikoita. Tauolla, jos käytte tupakoimassa, niin tupakoikaa siellä yläkerrassa ulkona. Ja samalla jos olette tupakalle ja komediolle ihan paskaa, niin bussi lähtee kulhoon siitä samalta pysäkiltä myös, niin sinne saa mennä. Mulla on pikkusen kuiva keikka, mä en voi vittuilla yhtään eturiville. Jostain kumman syystä. Hama vie minun paikan. Ja Ville tietää ihan liikaa minusta. Saattaa sanoa takaisin. Tosiaan, minä oon Ukkosen Jesse. Minä ehdin tänään suoraan töistä tänne. Niin kuin aina. Ja minä oon tällä päivällä saanut jo kuunnella ihan tarpeeksi vittuilua. Minä oon puoliksi savolainen, puoliksi kainuulainen ja siirtolais-joensuulainen. Ja tähän alkuun voisin kertoa jotain pientä itsestäni. Mä oon tosiaan 31-vuotias ja mulla on 2 lasta. Ja mä oon ollut viimeksi sinkkuna 12-vuotiaana. Mutta jälleen. Hei, on pakko kertoa teille yksi tämmönen fakta. Viimeisimmän mittauksen mukaan minä olen Suomen pisin stand-up-koomikko. Kiitos kun katsoitte videon ja tervetuloa Komedia Mayhemille Komedia-iltoihin. Tänä keväänä ja ensi vuonna ja niin mitkä ravintolalla pysyy, niin täällä on komediaa.